normaali arkipäivä. Se on aika rento. Herää aamulla, sit se on lähinnä etätunteja muutama kappale läppärillä siinä ja sit on useimmiten treenit on jo aikaisemmin iltapäivällä, niin sit niihin menoja ja takaisin kotiin. Fudista nyt pelannut sen verran kauan ja siitä on tullut vähän niinku semmonen, mitäs nyt sanois, niinku päättäväisyys ja sellainen, että jos mä aloitan tai mulle tulee joku asia, niin sit mä teen se. Ja nyt se on etäkoulun käynti on ollut vähän haaste, kun just ei oo ketään valvomassa sitä, niin sit se fudissa on auttanut siihen ja tullut niinku, että nyt mulla on tää tehtävänä, niin nyt mä teen tää. Valinnoista urheilu eteen suuri osa tulee seuran puolesta, lähinnä niiden harjoitusten ja muiden aikataulujen perustuvan siitä. Sitten koulukin tietysti vaikuttaa niihin, mutta lähinnä vaan se on, että joustamista ja antaa tietysti mahdollisuuden päästä treeneihin. Treenit osuu useimmiten tuntien päälle. Sitten opettajat ja koulu pystyy joustamaan niiden kanssa, että voi pystyä tekemään tunnilla tehnyt asiat myöhemmin. Pelaa jalkapalloa, koska se tuo mulle paljon hyvää fiilistä ja mun mielestä se on vaan niin kuin tosi hienoa. Ja sitten siinä on se voittamisen tunne ja se on semmoinen, mitä on niin kuin, se on vaan aivan korvaamaton. Mutta sitten on myös koulu ja muu vapaa-aika ja sitten kun ne lähtee sujuu hyvin, niin siitäkin tulee vielä ekstra hyvä fiilis. Ei niin hyvä kuin fudiksesta, mutta kuitenkin se auttaa paljon ja tulee hyvä fiilis, kun asiat onnistuu ja toimii.